surullista on se, että 4 heittoa näistä kisoissa ja 1 onnistui ja se on aika lailla se suhde, mikä Paulalla on koko kesän ollut, että 25% heitosta korkeintaan löytää sen oikean asennon ja oikean rentoradan ja näin kävi nyt täälläkin. Ja nyt mennään naisten 200 metrin loppukilpailuun. Sidonin Mathasil Caymansaaret ensimmäisenä esittelyssä. Hän oli Edmontonin 4, Helsingin 5. Sitten Tori Edwards täällä 100 4, Pariisin voittaja, Pariisin ja Rooman kultaisen liigan 100 voittaja 22.51. Eileen Bailey, Pariisin 6, olympiakisojen 4 ja viesti 1 22.60. Tästä on tuossa hieno kilpailu. Allyson Felix, puolustava maailmanmestari. Olympia 2, 22.18. Maailmantilaston ykkösnainen. 11.01, 100, 49.70. Loistava juoksija. Veronica Campbell täällä 100 voittaja. Oli 100 kakkonen 2 vuotta sitten Helsingissä. Olympiavoittaja 200 metrin matkalla. Shania Richards, Yhdysvallat, oli Pariisissa viesti 1, henkilökohtaisella matkalla 400 metrillä 4. Mutta nimenomaan nyt 200 metrin matkalla, kun ei mahtunut Yhdysvaltain kokoonpano 22.31 välierissä. Susan Tikka ja Singh, Sri Lanka, oli jo 10 vuotta sitten 2 Ateenassa. Sydneyn Olympia 3 ja ulkoradalla La Chantia Moore, Yhdysvallat, oli mukana välieräjuoksussa olympiakisoissa 22.46 on tämä kahden maailmantaston 8. aika. Siinä on kova nippu ja radat 4.5.6.7. Bailey, Felix, Campbell, Richards. Sieltäkö se löytyy? Sieltä se löytyy ja minusta Felix on suhteellisen suvereeni tässä. Hän tulee toisen 100 aivan äärimmäisen kovaa. Nyt on ehkä pieni vastatuuli jopa kaarteessa ja suoralla. Se on ainoa asia, joka Felixin voisi tässä pysäyttää. Campbell on vahvarakenteinen juoksija, voisi vastatuulessa olla vahvoilla. Uskon kuitenkin, että Felix tulee olemaan tässä suvereeni. Sen jälkeen Campbell, Richards, Edwards. Tasainen rintama. Ratkaiseeko se, että Richards on 400 metrin juoksija ja monta kierrosta on jo juostu. Samoin Campbellillä 100 jo takana. Kuka vie hopea, mutta varmasti Jamaikan nainen kiilaa tähän jenkkikolmikon johonkin väliin. Veronica Campbell, hän on siis nyt tavoittelemassa toista mestaruuttaan. Täällä se pitää muistaa. Mutta Allyson Felix radalla 5. Kauden tilasto 1 ja Shania Richards, joka varmasti haluaa menestystä 400 metrin karsinta pettymyksen jälkeen. Se nähdään nyt, kun lähdetään tulisesti liikkeelle. Sieltä lähtee radan 5 Felix, mutta eipä lähdekään, vaan kilpailijat komennetaan takaisin. Eli hetken siinä päästään jo menemään, mutta sitten pienen viiveen jälkeen tulee paukku takaisin ja tällä tavalla sitten uudestaan kilpailijat hetken kuluttua telineisiin. Vilppilän ottaa radan 4, Eileen Bailey, Jamaika. Ja uudestaan Mathasil Caymansaaret, Edwards Yhdysvallat, Bailey Jamaika, Felix Yhdysvallat, Campbell Jamaika, Richards Yhdysvallat, Jaja Singh Sri Lanka, Moore Yhdysvallat. 3 yhdysvaltalaisjuoksijaa, 2 Jamaikan edustajaa. 4 amerikkalaista. 4 yhdysvaltalaisedustajaa tietenkin mukana. Ja eli nyt jos keli olisi oikein tyyni, olisi mahdollisesti jopa 22 sekunnin alitukseen, jos ei kovia vastatuulia ole. Toinen lähtöyritys. Ja nyt päästään sitten liikkeelle. Campbell lähtee rajusti, hyvin lähtee myöskin Richards ja Bailey lähtee kuitenkin ehkä kaikkein parhaimmin Campbellin kanssa. Campbell kaartaa loppusuoralla ensimmäisenä. Nyt tulee myöskin Tori Edwards radalla 3. Erittäin tasainen rintama. Campbell johtaa tällä hetkellä. Sitten lähtee hänen oikealla puolellaan Felix liikkeelle. Felix menee täysin ylivoimaiseen voittoon. Campbell ottaa hopeaa. Felix menee ylivoimaiseen voittoon. Campbell on 2. Kuka on 3. Onkohan Tori Edwards? 21.82. Ilmiömäinen aika. Allyson Felix Yhdysvallat juoksee aivan haamuajan 21.82. Se on sellainen aika, että hän parantaa useita kymmenyksiä kauden parastaan. Olipa suvereeni, olipa aivan jättimäinen näyte Allyson Felixiltä tässä 200 metrin juoksussa. Hän ottaa toisen maailmanmestaruuden peräkkäin. Helsingissä tuli ykköspaikka, mutta tämä tuli niin vakuuttavan esityksen jälkeen, että alta pois. Ensimmäisen 100 metrin jälkeen, kaarteen jälkeen Veronica Campbell vielä ehkä aavistuksen verran
johti kilpailua, mutta sitten lähti Allyson Felix tulemaan. 21.81 on tämän kauden maailman ykköstulos ja 22.11 oli edellinen Felixin ennätys. Eli Veronica Campbellille hopeaa ja Susantika Jayasingh heittäytyy loistavasti pronssille, joten niinpä tämä jo 10 vuotta arvokisoja kolunnut Sri Lankan juoksija vielä ottaa itselleen mitalin. Siihen mahtuu tietysti ne muutamat välivuodet, jotka olivat sitten näitä doping-epäselvyyksiä, mutta tässä on sitten Obergfelin vuoro vastata. Tällä vuosituhannella ensimmäinen 22 sekunnin alitus on naisilta kakkosella. Hurja veto, ja hurja veto on varmasti luvassa tässäkin. Christina Obergfell, mutta nyt keihäs sukeltaa 61 metriin. Eli naisten 200 metrin tilastoja kun tarkastelee, niin tälläkään ei vielä päästä kaikkien aikojen 10 parhaan joukkoon. Niin kivenkova se tilanne on. Ja Jayasingh heittäytyy sinne juuri ennen Tori Edwardsia. Edwards on näin ollen kaksikertainen nelonen näissä kisoissa. Mutta tämä on kyllä ihan Allyson Felixin juhlaa. Annetaan nyt kaikki kunnia hänelle. Aivan äärettömän upea juoksu. Siihen mahtui vielä heikko lähtö, oli vilppilähtö alla ja hän todella pelasi varman päälle. Vähän konttaski vielä kiihdytyksessä, mutta sen jälkeen kun pääsi vauhtiin, tämä toinen satanen on jotain ilmiömäistä. Se on täysin ylivoimasta tällä hetkellä naispikajuoksussa. Ja kyllä Edwards täysin luovutti pronssimitalin Jayasinghelle. Hän lasketteli viivan yli ja edes vähän heittäytymällä ja rutistamalla loppuun, niin mitali olisi tästä lajista tullut. Taas jos kaivettaisiin tilastokirjoja, niin voisi melkein sanoa varmasti tässä, että eipä ole 100 tai 200 metrillä koskaan voitettu hopeamitalistia 50. Kyllä tämä on suvereeni ja ylivoinen voitto, vähän niin kuin etukäteen povasinkin. Hän näytti niin hyvälle välierissä, että tässä loppusuoralla tulee huikeita eroja, niin kuin nyt nähdään, että loppusuoralle tultiin aika lailla yhtä aikaa ja puoli sekuntia tuli Campbelliin sitten tässä toisella satasella. Jayasinghin puolesta voi olla onnellinen. Vilppilähtö satasella. Kyllä, hänet riskattiin siellä Johanna Mannisen kanssa samassa erässä ja nyt sitten tulee Atenan kakkospaikan, Sitin kolmospaikan saatteeksi MM-pronssia täällä Osakassa. Allyson Felix on nyt siis kaksikertainen maailmanmestari ja olympia kakkonen Ateenasta ja hän on maailmantilaston ykkösnainen 21.81 ajalla. Veronica Campbell satasen mestaruuden jatkeeksi. Hopea 200 metrillä 22.34 kauden parhaillaan ja Sri Lankan Susantika Jayasingh pronssia 22.63. Tori Edwards, Sania Richards, Aileen Bailey, LaShontia Moore, Sidonin Mothersill siinä järjestys eteenpäin ja tässä vielä tulokset. Ja Edwards Richards tämän juoksun ehdoton pettymys. Häntä povattiin tuonne mitalikolmikkoon ja näin kävi karvas kalkki nyt tällä kakkosmatkalla sitten. 400 metriä ei päässyt juoksemaan. On huikea nainen tämä kyllä. Satasellakin 11.01 tänä kesänä, 4.49.70. Ja valmistautui tähän finaaliin juoksemalla 2 viimeistä kilpailua 400 metrin matkalla ja ei ole ihme, että loppu kulkee. Naisten 200 metriä tosiaan oli kaiken kaikkiaan kihelmöivä kilpailu. Kihelmöivän siitä teki, vaikka ylivoimainen Allyson Felix olikin, niin se, että hän todella oli niin ylivoimainen, kun tässä on muutamana päivänä sitä petattu. Kyllä, ja loppusuoran juokseminen sivuprofiilista nähtynä on todella upeaa pikajuoksua. Hän on täysin halki, siis halkinainen askel, kasellimainen kosketus radan pintaan ja erittäin kevyt, nopea tönäsy radasta ja ilmavasti lentää todella melko pieneksi naiseksi kuitenkin pitkällä askeleella ja äärimmäisen rentona pystyy juoksemaan loppuun asti. Että hänelle ei hidastuvuutta tuossa 200 metrin matkalla juurikaan ole. Samalla kun Felix juhlii nopea päivitys keihäänheittoon. Siellä on 3 kierrosta heitetty. Steffinerius meni viimeisenä 3 viimeiselle kierrokselle 5.996, eli hän ei sieltä pudonnut. Keihässä ei juuri tällä hetkellä mitään tapahdu, koska siellä laitetaan heittojärjestys uusiksi, joten nautitaan tästä. Yksi huikea kenttälajifinaali on täällä jo käyty. Siellä kävi niin, että edellinen mestari ja 2 vuotta voittamattomana ollut Tatjana Lebedeva nöysi tänään
häntäkin paremman naisen.